Joka kivisen rappukäytävän sisällä niin monta satumaista tarinaa on. Kuka onkaan tuo ensimmäinen vastaantulija? Hän tervehtii vaikka on tuntematon. On tavattu jo melkein 100 kertaa, kun oveensa koputan eräänä lauantaina. Vaikka ei uskoisi, sen jälkeen tavataan usein, ainakin joka tiistaina. Ei palata entiseen. Ei syöksytä enää siihen kierteeseen. Aamukahvit juodaan parvekkeella auringonpaisteessa, hiiren korvilla on puut. On toiveitakin ison kasan rakentanut, iltapäivät odotan milloin sä taas tuut. Sitten saapuu yksi yö, tämän yksilön sinä vakuutit mullistavan ihan kaiken. Niin kävi ja mä tipuin yläkerrasta alas, suoraan keskelle pysähtynyt en. Ei palata entiseen. Ei syöksytä enää siihen kierteeseen. Ei palata entiseen. Ei syöksytä enää siihen kierteeseen. Ei menneisyys pois katoa, mut ei sinne voi palata. Harmi vaan kun se ei edistä, et elää kuplan sisässä. Ilman sua vuoden päästäkin paikallani polkisin. Nyt maantie vaihtui vaan vehnän väriin. Ei palata entiseen. Ei syöksytä enää siihen kierteeseen. Ei palata entiseen. Ei syöksytä enää siihen kierteeseen. Joko pilvilinnat kaukana reaalisesta maailmasta mua taas kutsuu? Vai taasko soitat silloin kohdalla on yksin kävelyllä, kaukana on kaikki muut? En aio kadota, että jos tahdot voit elää edelleen elämän parasta aikaa. Muistat vaan nauttia joka hetkestä, ei siihen sen enempää tarvita taikaa.